Mun nimi on Heinosen Eero Kaluste Heinosilta. Tänään käydään läpi laadukas Leone aurinkovuode. Leone aurinkovuoteen runko on alumiinia, joka on maalattu valkoiseksi, mikä tekee siitä tyylikkään ja sävymaailma on tommonen puhdas ja moderni. Alumiinin runko ei ruostu kosteimmissakaan olosuhteissa, mikä voittaa rautarunkoiset siinä mielin, koska rautarunkoiset pääsee ruostumaan. Istuin sekä selkäosassa on kestävää tekstiiliä, vähän vastaavanlainen materiaali kuin mitä käytetään trampoliineissa. Ei nyt suositella trampoliina käytettäväksi, mutta kestää kovaakin käyttöä. Tekstin antaa sen verran periksi, että tuoli itsessään ei tarvitse erikseen pehmustetta, vaan siihen kun pistää pyyhkeen päälle, niin siinä on oikein mukava makoilla. Selkänojaa saa taitettua moneenkin eri asentoon pienten hakasten avulla. Eli täällä on 5 eri asentoon säätyvä selkänoja. Eli kevyesti hakaset kohdalleen painaa alas ja se on siinä. Hyvä puoli tässä on se, että aurinkosängyn saa täysin makuasentoon, jolloin auringonpalvoja saa maattua mahallaan tai selällään ja saa tasaisen rusketuksen. Ei muuta kuin tilatkaa verkkokaupasta, me toimitaan tuotteet teille kotiin. Kiitos.